että välillä niin kuin elämä on jännä, että niin kuin sun saattaa tulla juttu, sun lapsuudessa saattaa iskeä yhtäkkiä, tiiäks? Se oli hullu, mäkin olisin, mitä hittoa, mä en tiedä, mustille äijille käy tälle, pitää käydä terapiassa. Sitten mä olin silleen, sille vittu väli, minkä värinen sä oot, pitää käydä puhumassa. Joo, mutta niin kuin, joo, mut teki hyvä, suosittelen. Ikinä käyt jotain asiat läpi, onko se muija lähtenyt jonkun sokeripappan kautta, otan, please, käy puhumassa vittu. Jes, eli tänään meillä oli vieraana mediataiteilija Seksikäs Suklaa. Eli Suklaa tekee musaa, stand-upia, komiikkaa, kaikkea. Taitava kaveri. Kyllä. Ottakaa podcast-ilmiön seurantaan. Pistäkää videolle peukut pystyyn. Kirjoittakaa kommenttia tähän alle jaksosta, mitä mietteitä heräs. Tää on Ilmiö podcast. Yes. Kuvausten parissa taas tänään. Yes. Alku heti, hei, painakkee peukkuu ylös videolle, pistäkkee kanava tilaukseen ja laittakkee kommenttia alas näistä jaksoista, niin se tekee meille todella ison, meinaa meille todella paljon, jos pystytte tekemään ne asiat. Yes. Seksikäs Suklaa. Terve, terve. Kiva, että pääsit paikalle. Joo, ei mitään, tässä koronan keskellä niin on hyvin aika. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu, ottanut easy, alkanut treenata taas ja koittanut myös tehdä uutta musaa. Niin kuin uutta musaa yritetty tämän keskellä, tiiäks, vaikea tehdä jotain kivoja kesäbiisejä. Mutta toi sää ulkona vähän tämmönen. Ei ole niin inspiroiva. Ei kyllä ole, mutta hyvä treeni, niin sit jotenkin jaksaa tuntua, että se on jotenkin auttanut vähän niin kuin näihin aikoihin. Tuntuu, että ei oikein jaksa niin kuin aina välillä kirjoittaa sillä, jos sä oot kirjoittaa kivaa musaa. Niin sillä, että hyvä vähän treenat, juokset tai muu, niin heti sä näet, että se mieli taas muuttuu. Sä oot tehnyt kauan musaa, muista joskus sulla oli sellainen biisi kuin Likaset klubit. mulla on sellainen tapa, ne jotka muistaa sen biisin, mä tarjoan aina jonkun drinkkibaarissa. Mulla on tapa siitä lähtien, joo, sitä oli hauskaa duunea. Just itse asiassa Hanad mainitsi mulle, mun työkaveri, että pitäisikö tehdä uusi versio siitä, mutta en mä kyllä viitti, että annetaan olla. Se tapahtui silloin. Musa on tehty pitkään jotenkin, musa tekeminen on hauskaa. Et niinku musta on kiva tehdä jotain pilabiisejä Frendes tai Teist. Jos mä olisin täällä duunista, niin teidän duunipaikka, musta olisi kiva jotain pikkujoulujuttuja. Niinku. Niinku, mä sanon noille junnullekin, että sika siisti, että osatte räppää ja teette rimman. Mä tykkään punchlineista. Että niinku, biisissä on jotkut hauska läpättää tai vähän piikittävääkin tai jotain niinku, tyyli, jos sä oot sammunut vittu firman juhlista tai jotain niinku, mistä muistetaan. Onko sulla aina ollut tuolle niinku, periaatteessa ihan nuoruudesta pitäen, että sä oot aina halunnut vähän olla sille esille ja tehdä niin kuin jotain viihdettä? Mulla on ehkä ollut se, että mä aina tarkkailu ihmisiä. Mä tykkään tavallaan tarkkailla ihmisiä ja heittää siitä joku läppää, tiiäks. Ja jos mä oon bileissä, niin mä oon tosi äänekäs kyllä, mutta mä tarkkailen ja mä heitän jotkut läpät, vaikka mä yritän katsoa sun piirteet sussa, mikä on sellaisia, niin kuin, missä mä voin heittää läppää, mutta en mä kyllä pahalla tarkoita. Kiusa ei saa. Kiusa ei saa. Niin, mutta silleen, ettei mene hirveän yli niin kuin, silleen hyvällä tavalla. Eli mä diggaan siitä, se on hauskaa. Tullut aina luonnostaan niin kuin toi läpäheitto ja sillä, että se on ehkä tullut äidiltä. Äiti on aina heittänyt läppää, mun äiti on ollut semmonen, että se heittää läppää ja muut. Sitten itsellä on ollut myös sillä, että tykkään siitä, niin kuin, että heittää läppää, mutta hyvällä mä oon. Joskus on totta kai mennyt yli, jos ei tunne ketään, tiedätkö, niin hyvin. Kuka hitto se pokeriäijä, joka ei tuntenut, tuli heittämään tämän neekerin läppää. Mikä se nimi on vittu? Mikä se tyyppi nimi on vittu? Siis se sahamies. Sahamies, joo. Jotain tuli heittää muus, mä sanoin, hei bro, että niinku, me ei tunneta, että sä et voi heittää, mutta se on eri juttu, että mulla on hyviä frendejä tälleen näin. Mutta silti älä heitä mulle, hän sanoi, kun säkät, mun frendit idäskään heitä mulle tolleen, tiiäksä. Että niinku, läpällä on kaikki rajansa, että ei saa mennä ikinä niinku läppä yli siltä, vaan että jos sä et oikeasti ole tuntunut ketään 20 vuotta, et sä voi heittää mitään niin risoa, tiiäksä, ja muut, koska sieltä poikien WhatsApp-ryhmä tai tyttöjen WhatsApp-ryhmä. Kyllä sielläkin puhutaan äijä sillä, että joo, tuo äijä on heikkoa. Ja sitten ei ole mihinkään tai muut, mutta niin kuin, läpäs pitäisi, mutta niin kuin oppi tuntemaan ihmisiä. Tämä on niin kuin se juttu, että tutustutaan, mä oon sillä, okei, nyt mä voin ehkä heittää jotain, niin kuin, mutta hyvällä mä olen, tiedätkö? Niin, ainakin läppäheitto on niin kuin hauska, mä tykkään siitä, se on kiva. Onko haastavaa olla hauska niin kuin sillä, tai olettaako jengi sitten, niin, olisitko no, aina? Ei se kyllä ole haastavaa, mutta kyllä niin kuin on tilanteet, milloin mä en ole hauskaa sillä, että jos mä vaikka treffeillä,
mulla on niin oikeasti vakava keskustelu sieltä, eikö? On työ minä, sitten on minä myös vakava, mä puhun muijan kanssa yli normaali juttu tai muut, niin en mä silloin halua, että joku Jonne tulee siihen pilaa mun treffit, eikö heittämällä jotain ihan, vaikka jotain, syöksit jotain kansalliskalaa tai en mä tiedä, mutta mä ymmärrän, ihan läppä on läppä, mutta niin kuin, et on tietyn rajoja, milloin ei esim. Heitetä läppää ollenkaan. Kerran yksi äijä heitti mulle, että miten se heitti sun mutsis läppää, tiedätkö? Sitten tuli mun mutsi hauta ja sitten se heitti, että sun mutsis olisi. Mä olin sillä, ooo. Mä olin vaan jossain koulutus, mä vaan nielasin sen, tiedätkö? Mutta jos mä en olisi ollut siinä, mä olisin voinut helposti vaan suuttu sille tilanteelle tai muut. Mutta aina ei tarvitse olla hauska. Mulla on sellainen tapa, että mä vaan oma itteni. Että niinku, se filtteri pois vaan, tiiäks. Jos joku heittää jotain hiton outo, niin mä annan takas sille, että vittu ei ole ilke, mä niin isäkin oli. Haluaisitko tähän vielä olla suht alussa, niin vähän avata, jos täällä on jotain kuuntelijoita, ketkä ei välttämättä tiedä äijä vielä syvästi ehkä nimeltä tietää, mutta se teet niin paljon kaikkea, teet niinku tuommoista viihdettä, teet musiikkia, vähän yritystoimintaa, niin mikä, kuka on niinku seksikäs suklaa? No, Mä en tiedä, niin toi on aika laajasti kysytty, mitä kysyt, mutta niin kuin, suklaa on vaan viihdetaiteilija, ei mitään muuta. Et, niin kuin, se on miten sä näet. Joku voi, tiiäks, kun ihminen on sellainen, että me ollaan tunnettu pitkään, hän tietää minkälainen mä oon, me ei tunneta niin hyvin, mutta sä saatat luoda tietyn mielikuvin musta, mitä sä oot nähnyt esimerkiksi TV:ssä tai vaikka muistat mua vaikka jostain biisestä tai muusta, niin mä en itse luokittele itteni niin kuin, siihen kategoriaan, mitä muut ulkonäöt, niin kuin miten muut näkee. Et mä itse niin kuin tiedän, että mä oon se sama jätkä, joka diggaa musas, tykkää heittää läppää, mutta mulla on myös se vakava puoli. Mä tykkään, niin kuin, jos puhutaan vaikka business-asioita tai tehdä keikkajuttuja tai mun mä hoidan mun duunit. Ja tiedän, jos joskus on mokailtu sillä, että on ollut niin väsynyt ja muut, että pahoittelu muut, mutta se, että mä en luokittele iki itseäni niin kuin sellaiseksi, mitä muut on luokitellut mua. Koska mä esimerkiksi kävin tuurissa joskus, niin joku muisti mua farmiohjelmasta. Että aah, sä oot sä ja farmiohjelma, sä oot varmaan uusi tämmönen barbari jälkeen. Sitten mä oon mun päässä, että mä oon tehnyt tätä 6 vuotta. Tajuuks sä? Niin, joku saattaa tulla mun keikassa, on sillä, hei mä tulin katsoa sun keikkaa, vaan sen takia, kun mä katsoin sua farmista. Sitten joku saattaa sillä, että ne on ollut faneja niin kuin day one, tiiäks? Että tää on se niin kuin vihdalla juttu, tulee koko ajan uusia tyyppejä. Sitten tulee niitä, jotka tulee ja lähtee, mutta musta on siisti. Ne, jotka on ollut niin kuin ekas päivässä lähtien. Ja se on paras niin kuin viihdealalla. Että sä meet vaikka keikalle johonkin Tampereen tai joku, joka on ollut, tiedätkö sä, 18, kun sä on tullut katsoa ekoja keikkoja. Nyt se on joku 25. Tiedätkö, sit sä sanoo, hei, musta tuli yrittää. Tai musta on kiva, kun on niin sellaisia tarinoita. Tai Snapchatin kautta on niin, kuin niin paljon tämmöisiä junnuja lapsia, ketä on kasvanut sen mukaan meidän läppäheittoa. Niin se jatkuu myös niiden kaveripiirissä. Ja musta on siisti, niin kuin, että on vaikuttanut jollain tavalla. Et vaikea sanoa kukaan suklaa, koska mä en tiedä. Suklaa tykkää tehdä. Herran aamun mä oon sillä, no tänään mä menen itse studioon, mä teen heavy biisiä. Niin, se on siisti. Mistä tää muuten lähti? Eikö se ollut jo silloin, niin kun, sitä on jo monta vuotta, niin sanoit 6 vuotta sitten ainakin, mutta eikö se ole jo pidempi aika, kun se rupesi niin kun ihan sketsejä tekemään? Joo, kyllä me ollaan tehty sketsejä niin kun aika, milloin mä valmistuin koulusta? Niin, ennen 2014. Me tein jo sketsejä. Me kuvattiin vähän niin kuin mitä Molly Bros nykyään tekee, mutta me kuvattiin ehkä paljon sellaisia niin kuin parisuhde liittyviä juttuja, tyyli voiko tyttö ja poika olla kavereita tai voiko niin kuin, onko se ok henga kaveri vanhan tyttöystävän kanssa vaikka. No oli tämmöisiä meidän niin kuin ajatuksia, mitä me käytiin meidän pään sisällä. Käytiin kysyä oikeasti ihmisiltä tuolla kaduilla ja silloin niin kuin tuntui, että Suomen YouTube oli vasta aluilta, sillä että niin kuin, ei siellä hirveästi ollut eri mahdollisia tai niin kuin, jotenkin vaikea tehdä, niin me vaan tehtiin oma iloksi ja me alettiin tekemään sketsejä, me yritettiin niin kuin oppia, kuva, leikka, kaikki itse, koska tuntui, niin kuin ei kukaan muu ymmärtänyt sitä meidän maailmaa. Ja edelleenkin me tehdään aika paljon kaikki itse, että niin kuin 2012 jo me tehtiin. Sitten 2014 mä menin kouluun, opiskelin käsikirjoitusta. Sitten sen jälkeen niin homma alkoi muuttua vähän niin kuin ammattimaisen suuntaan, että me ei nykyään mä vaan käsikirjoitan, sitten vasta mä avaan tuota kameraa. Ennen se on koskenut mun kameraa itse asiassa 5 vuotta. Niin, mutta ollaan tehty aika pitkään, aika vitun pitkään.
Mutta uskoisin, että tuokin kanssa auttaa, niin mitä puhuttiin aikaisemmin. Joo. Tai silleen, kun olet kanssa tehnyt itse niin paljon, niin, vaan se tieto, mitä se vaatii, miten pitkään ehkä menee, nyt kun pystyt delegoimaan niitä muille, niin se pystyt, tiedät kanssa, mitä pystyt vaatimaan niille, kun olet itse kanssa tehnyt sitä puolta. Niin, se vaatii paljon duunia, paljon valvomista, editoit itse, kuvaat, pyydät frendejä, sä et pysty maksamaan palkkaalus kellekään. Täällä ihmiset tietää sitä. Niin, mutta siis tämä on just sitä, että niin kuin, kun mä sanoin mun broidillekin, että se oli, että hei, miksi tikota mun sketseihin mukaan? Mä sanoin, että sä et tee aikaa edes mulle. Mä pyydän, että se vaatii niin paljon niin kuin omistautumista, tiedäksä, tähän näin, että niin kuin, sitä on vaan jotenkin vaikea selittää, tiedäksä, että et sä mieti sitä rahaa, faksi rajaa kaikkeen muun. Mutta niin mitä ammattimaisempaa se menee, sä olet saada jonkun paikalle, sä olet maksaa rahaa ja kaikki, sä olet sillä oikein, mun pitää ottaa kameraa, mun pitää ottaa kalustoa, mun pitää ottaa autoista, ei vittu, tää on kallista, tiedäksä. Mutta mä uskon tähän, joku päivä me tehdään se elokuva, tiedäksä. Joku päivä me tehdään, jos me saa näet kuvaa. Mitäs sit, kun sä oot tehnyt noin pitkään, niin onko haastavaa pysyä silleen, niin kuin keksit koko ajan uutta sisältöä, että se pysyy edelleen relevanttina, niin kuin hauskan? Ei, mulle ei se ole sitä. Mä en niin kuin ole ikikilpailu muidenkaan. Et mulle ei ole ikinä ollut sillä, että mun on loppunut ideoita. Mä oon kirjoittanut niin paljon. Mä tavallaan tunnen itteni. Mä tiedän, missä mä oon hyvä. Mä voin käsikirjoittaa näin vaikka 25 sivua päivässä tai muuta. Niin mulla ei ikinä ole sitä ongelmaa. Mulla on vaan ollut se, että mitä vanhemmaksi mä oon tullut. Mä oon nyt 29 ensi vuotta täytän. Niin, siis itse asiassa tänä vuonna täytän 29. Niin mä en enää halua laittaa ilmoitteeksi netti mitään. Tiedätkö, että jengi pöllii. Ja mä oon oppinut sitä, että mieluummin teet itse sun näköinen ja kaikkea muuta, että se on sun näköinen ohjelma. Kukaan muu ei voi ottaa välistä. Jos mä nyt tänään teen jonkun banger-sketsin sillä, että mä panostan siihen, mitä mä huomannut, että mä mietin yksi päivä Hanadin kanssa, että minkä takia me jaksetaan oikeasti panostaa, niin kuin tehdä niin kuin kunnon sketsi IG. Sillä me ollaan kirjoitettu niin hyvin, mulla sillä, miksi me jaksetaan panostaa, että me tehdään aikaa. Että otetaan tiimi, mennään, tehdään se minuuttivideo, laitetaan IG se. Tehdään niin hyvä, että kaikki muut, että se on virallivideo. Okei, tehdään se video kaikki, okei, se video on siellä. Saadaanko me liksaa siitä? Ei. Joku muu tulee, se on sillä, että tämä video on hyvä edelleen. Joku voi kääntää, joku tekee sen meidän jutus rahaksi. Mulla on nähty se. Ja se, miksi me ei voida itse hyötyä siitä, tiedäksä? Jos me tehdään, niin tehdään kunnolla ja jokainen meistä saa palkaa. Tehdään tämä kunnolla. Me ollaan kohta 30, tiedäksä? Tämä on se, niin kuin mitä vanhemmaksi tuot, sun pitää miettiä, että sä omistat sen sun jutun. Ehkä se on se, miksi me ollaan tehty niin paljon Hanadin kanssa. Hanad on helvetti hauska jätkä. Luovaa, mutta se on vaan miten se business luodaan, tiedätkö, sillä, että ajan myötä, veli, ajan myötä. Millainen tämä teidän elokuvaunelma on? Meillä on kyllä ollut se pitkä, mutta se on ollut aika pitkää, mutta mielessä, mutta saa nyt nähdä, kuka se ottaa. En tiedä. Yhden sarjan me tehtiin Elisalle, se oli ihan hauskaa, mutta se, siitä sai vähän kokemusta, miten sarja tehdä. Miten tavallaan ohjataan ja kuin omistautunut pitää olla siinä. Ja sitten niinku kaikki rahaa, se miten ne menee, tekijäoikeudet ja muut. Et se oli aikamoinen paperi, joku, sehän tuli tällainen paperi tuotantoyhtiöltä, sillä että annat sun sielu ja kaikki melkein. Joo, mutta niinku siitä oppii oikeasti aika paljon. Mutta mä kyllä haluan oikeasti, että jos me tehdään sketsejä, niin musta olisi kiva, että se näkyy jossain paikassa, missä ihmiset myös maksaisi siitä. Että niinku, tulee itsellä semmoinen, että kaikki on annettu, koska YouTube on kiva, mä diggaan jengi laittaa YouTubea tekee, mutta musta vaan tuntuu, että ne ei kunnioita niitä, jotka tekee niitä, tiedätkö? Tämä on mun mielipide. Eli onko niinku mielessä, että jossain vaiheessa esimerkiksi Netflix-elokuva tulisi vai? En mä tiedä, onko se Netflix. Se voi olla mitään vaan. Näitä palveluita on paljon, on DNA ja muut. Mutta kunhan vaan niin kun se on jossain semmoisessa, niin missä oikeasti sä myös maksaat siitä. Et mä vihaan esimerkiksi joku latabiisejä tai Spotify tai muut, tiiäks. Et musta on kiva, että jos sä teet jotain sun hienoa taidetta, sun pitäisi saada rahaa siitä. Mä esimerkiksi ostan taulun. Mä ehkä liian tämmönen, joka mietin niin pitkällä. Mutta jos sä teet taulun, niin musta sun pitäisi saada se kunnon liksaa siitä. Tiedätkö, että sä oot käyttänyt aikaa, se on sun taidetta. Niin, tää on ehkä mun ajattelumaailma. Siksi niin kuin, ehkä mulla on ollut lukko tämän asian kanssa, että mä en halua tubea enää. Niin kuin, meidän YouTubessa me ei tehdä mitään muuta kuin laittaa jotain biisejä tai muuta. Että on vaikea tavalla tehdä, se lukko on siinä.
Että niin kuin, musta niin kuin taiteilija kuuluu saada sen, mitä se on tehnyt. Sama mieltä, mutta toisaalta, jos kuitenkin tuottaa sitä ilmasta sisältöä sinne nettiin, niin mahdollistaa sitä pidemmällä aikavälillä just näitä mahdollisuuksia muiden niin kuin työkuvioiden kannalta, mitä sulla on just ollut johonkin TV-sarjoihin ja tälleen käymistä. Niin. Sitten jos sitä ei tee, niin tuleeko niin paljon sitten, kun ei ole... Niin, on se, mutta kyllä mä oon ollut aktiivinen mun IG:ssä sillä, että sieltä tulee välillä jotain tai kaikkea muuta, mutta ei se meinaa, että jos mä en siellä ollut aktiivinen, niin mä en ole tehnyt mitään muuta. Kyllä. Että kyllä niin kuin mulla on friendi käsikirjoittaja Fati Ahmed kautta koomikko, helvetin hauska jätkä. Sen kanssa kirjoitettu koko ajan, tehty ja muuta. Et vaikka siellä ei ole aktiivinen, niin tavallaan se varjo duuni, että niin kuin, mitä vanhemmaksi on huomannut, kun tulee myös, niin ei välttämättä, mua ei se enää kiinnosta hirveästi olla siellä edessä tekemässä kaikkea, etteikö se näkyvillä paikassa. On kiva myös siellä niin kuin kameran toisella puolella. Käsikirjoittaa teet, jengi on sillä, että vittu, helvetin hauska saada, mä katson, oho, Lue Konssi on täällä, perkele, se on tehty. Musta on siisti, mua ei kiinnosta näiteksi. Totta kai se joku pyytää mun näyttelyä, kun mä meen, mutta musta on kiva vaikka kirjoittaa joku sketsi, vähän niin kuin onko se kummankaan miesten versio tai jotain muuta. Ei haittaa, tiedätkö? Mä oon sinut, mä voin hyvin, tykkää tehdä musaa, tykkää tehdä komediaa ja mitä, tää mun mielestä on helvetin siistiä. Niin että niin ei se ole vaan rahasta, musta se on vaan niin kuin, siitä kiinni, että oikeasti myös sitä kunnioitetaan, tiiäksä, sitä, että mä oon vaan niin väsynyt siihen, että ihmisten ideot pöllitään kaikki. Mä oon nähnyt tätä alalla ja se on persestä oikeasti. Että sä keksit jonkun jutun ja mä teen sillä rahaa. Sitten sä oot siellä himassa, jos sä et kivikeittoon mietit, että tuo äijä ajaa Porschella mun ohi, mutta... Mitäs niin kuin ilmapiiri yleisesti Suomessa, niin onko muuttunut, kun sä oot ollut pitkä alalla, niin onko, jos vertaat sitä, kun sä aloitit tekemään? Niin on, siis on, niin kuin on muuttunut ainakin internettimaailmaa sillä, että kun on näitä kaupalliset yhteistyöt ja kaikki muut. Hinnat on loistavia nykyään, jengi saa oikeasti niin kuin postauksia, vaikka joku 2500 euroa, niin kuin alussa oli joku 500, hikinen 200 euroa lapaa. Niin nyt se on menossa parempaa suuntaa ja jengi oikeasti aina somet ihan hyvin. Että totta kai nyt korona-aikana niin jotkut tekee enemmän, jotkut taas ei. Jotkut firmat ei välttämättä niin kuin halua niin paljon mainostaa, mutta jengi oikeasti niin kuin tekee somella hyvin rahaa. Mitä se sun mielestä vaatii, että pystyt periaatteessa somen avulla sitten, tai somen niin tuoda pelkästään elämää niin kuin Suomessa? Mun mielestä se vaatii aitous. Sun pitää olla oikeasti niin kuin tavallaan aito jollain tavalla, että et kun sä oot siellä sun somessa, vaikka monet, mä käyn tosi paljon IG-story, mä en posta niin paljon nyt videoa, mutta IG-storys niin kuin tosi normia elämänjuttuja, tiiäksä, että jos sulla on huono päivä, sä myös näytät sen. Että niin kuin kaikki tavalla, mä en tykkää katsoa niitä, että kaikki on täydellistä, tiiäks, kun on niitä. Mulla on tosi paljon bloggerfriendi, ne on jollain tosi hyvä sisältö, mä tykkään katsoa vaikka ruokajuttuja tai mun friendi nyt on Vauva, mun mentori Natalia White Trash, maailman paras bisnesnainen, shoutout sille, niin sieltä tulee jollain niin kuin tosi hyvin tämmöisiä niin kuin vaikka liittyen sijoitukseen tai kaikkea muuta. Jollain taas on semmoista, niin kuin kaikki on täydellistä, tiedäksä. Mä oon sille, näytä sun laskuja, tiedäksä. Näytä mulle, että sä maksat sun laskua tai sun vuokra, ja se on aina voi olla niin täydellistä. Niin sellaista niin kuin mä en ehkä välttämättä haluaisi niin kuin itse katsoa, koska mä teen kumminkin aika paljon töitä lasten kanssa. Me mennään välillä kouluihin kiertää. Ihan vaan sen takia, koska kun mä olin itse yläasteella, niin ei meidän koulussa käynyt ketään sanomassa mulle, että hei, susta tulee isona, tiiäksä, että susta voi tulla isona, tiiäksä, taiteilija tai mitään musaa, vaan meillä oli vaan opettaja sanoa, susta tulee siivoja. Tiiäksä, niin kuin sit, sen takia mä menin sinne niihin kouluun. Mä ajattelin Junullekin, että hei, sä haluat olla räppäri. No okei, kirjoita tohon mulle riimin valmiiksi ja mennä nyt studioon. Hei, käppääksä, tiiäksä, että niin kuin... Mä kerron siihen reaalisuuden, että miten niin kuin musa tavalla tehdä, kun ne alkaa lesoa, että joo, mä oon vittu kovaa räppää, mä nyt samalla tavalla, tiiäksä, hemon riimit ja nää. Sitten kun mennään studioon, niin ne menee ihan lukkoon. Et me ollaan käyty rauha tätin kanssa tekemään niin kuin lasten kanssa tai ylasten lasten kanssa musa ja muut, niin se on niin hauskaa, koska ne itse alkaa myös uskoa siihen, että niin kuin, niin muuttuu se maailmankuva, mikä niillä on päässä. Koska ne ajattelee oikeasti, jotka ajattelee, että musta ei tule mitään, mä haluan vaan, niin, että jos mä nyt teen yhden biisin, vaan musta tulee niin kledos, Kledos on tehnyt ihan sikana duunia, niin kun se on päässyt tuohon. Mutta kaikki muut ei näe se todellisuuden, vaan ne näkee se helpo tie. Ja se some tuottaa sitä. Some niin kun,
jotkut näyttää somessa, että kaikki on niin täydellisiä ja muut, niin jotkut tavallaan menee semmoisen maailman. Sitä mä haluan näyttää. Sen takia mun somessa ei ole mitään bloggaus noin tuommoista, niin kuin kaikki on täydellä. Välillä mä sanoin, että hei, nyt on paha vero, tämä antoi mulle mätkä. Mä sanoin kivikeitto ensi kuussa. Kivikeitto. Ei ole ne ruokin kyllä. Mutta joo, mä uskon kanssa, että se niinku resonoi niin paljon paremmin niinku siihen yleisöön, jos siellä on myös sitä huonoa puolta. Jos se on sitä pelkästään semmoista täydellistä, niin eihän se ole totuutta kenenkään elämässä, niin se ehkä resonoi sille. Niinku, mutta salaisuus some, mun mielestä, jos sä haluat, että oikeasti et sun some on viihdyttävä ja hyvä, ole oma itsesi somessa, hyviä IG-storia. Ihan normaali kuvi, jos sä oot hakee täydellisuutta, kuvaa, hae itselle Sigma-linssiä, pari hieno kuva siihen, mutta se, että IG-storissa puhutti ihan normaalia asioita, vaikka parisuhde, elämä, lifestyle, vaatteet, se on siinä, tiedätkö, että jos sä haluat taas, että sulle tulee nopeasti seuraa, niin pari aika raaka mielipideet sinne, eiköhän sun some on kuumana siinä päivänä. Näet siis itse jotenkin, ne ketkä menestyy pidemmällä aikavälillä siellä, niin olisi niitä henkilöitä periaatteessa, kella on ehkä semmosia niin kuin omia ideoita, mitä just aikaisemmin puhuit siitä, että se laitat nykyään jonkun läpän nettiin, niin sitten 10 muuta ihmistä kopioi sen. Ja uskot siihen, että ne, ketkä itse vähän tuottaa sitä niin kuin omaa luovaa sieltä, ne tulee pidemmällä aikavälillä ehkä menestymään. Joo, tulee. Mä oon sitä mieltä, että ne, jotka on tehnyt sitä omaa läppää pitkään ja ruokinut sitä läppää, sitä kautta tulee uusia seuraajia ja vanha seurat on aina tiennyt sen. Ja uuden seurat tajuu, ai hitto, tää on muuten hauska läppä, mä oon tainnut ton. Mehän meinattiin tehdä semmonen sketsi, kun mä katson tosi paljon asuntomyyjiä, tiiäks, kun niillä on ne vaatet ja ne on ihan täydellisiä, kun se on silleen, että just tässä ostin, yksi mummo osti multa tältä asunto tältä Eeralta. Olen myynyt tässä kuussa 5 asuntoa. Mä vittu, miten minkälainen olisi Kontula siitä, jos mä menen tässä Kontulaan tekemään. Niin kuin, että joo, tässä näissä on pari rottaa, se nimi on. Tiedätkö, että niin kuin, että ruvetin tekemään, että hittu, toi olisi hauskaa duunia. Mä en mä halua laittaa nettiin. Mutta mun pitäisi päästä jo yli. Kyllä mä ehkä teen sen, laitan nettiin jo silleen. Mä pääsin tuosta lukosta yli, mutta se, että tavallaan sun fanit rupeaa tajuun läppäissä vaan ruokit, niin se on se tapa, millä tavalla sä yhdistät niitä, että teistä tulee niinku iso perhe. Ja se sun fanbase vaan nousee ja nousee, että niinku hiljaa hyvä tulee. Jotkut, niillä tuli niiden some räjähtää näin, niin saatala sikana seuraa. Mutta niiden sen somen tavalla, mikä sitä kutsutaan, se on semmoinen ohjelma, mitä mäkin käytän. Mä näkään katsoa, että miten paljon jengi niinku fanit vastaa. Ja jollain voi olla 260 000, mutta se fanbasein kanssa kommunikointi on ihan sairaan surkea. Ja sen takia firmat aina katsonut sillä tavalla, jolla voi olla vaikka 60 000 tai 55 tai 45 on sillä tavalla, tuon somessa on meininki, otetaan toi, tiedätkö? Et ei silloin väliä, onko sun 100, onko sun melkein miljoona. Se engagementia siinä engagement, enemmän. Joo. Engagement, joo. Kyllä. Niin on jotenkin naurattava kyllä nähdä niitä, kellä joku 10 000 seuraa ja sitten joku 100 tykkäystä niissä. Se on parempi olla 1000 lojaalia. Niin, 1000 lojaalia, näin se on. Sen takia mä oon sillä tavalla, ei ikinä kiinnostanut. Mä muistan silloin, kun mulla oli tavoitteena, että okei, että mä muistan, mä tein blogissa poikien kanssa silloin ekaa videoita. Sitten mä opetti, miten tehdä editoida puhelimella ja kaikki. Mä olin, nyt mä alan hakea 100K. Sitten mä muistan, kun mä en 100K, mun tuli tosi paljon sellaisia faneja, jotka silloin, kun tulee hyvä video, ne lähtee. Sitten mä aloin ottaa itteni, mä olin sillä, että mä niinku, silloin eka kerta mä niinku rupesin ylimiettiä sitä IG-maailmanjuttua. Sitten mä ei hitto, nyt mä en halua mennä tohon maailmaan. Mä olin vitut tässä. Mun ei tarvi tehdä video kellekään, jos musta ei tunnu siltä. Siksi mä oon niin ylpeä, että mä oon nyt se mies, mikä mä nyt oon. Ja Hanadillekin. Mä sanoin, että sun ei tarvi tuottaa kellekään väkisin, jos ei tunnu siltä. Vittu, 6 kuukautta ei mitään. Se on paras, koska some on some. Se on vaan, vittu, sä avaat sen puhelin, et sä voi seko sen jutun takia. Ja jengi seko, jennut on niin sekavia. Mä sillä, vittu ei, tee mulle shoutout. Tiedätkö, mä sillä, että se on vaan some. Sen takia mulle some, mulla on niin pitkä ollut some, että mä oon sillä, mulle se on vaan tapa, missä mä puhun friendien kanssa, hengään tälle, mutta ei saa mennä sekaisin siitä. Ja totta kai se on mun duuni myös. Ja mä oon niin tottunut siihen. Mä voin päivitä päivän aikana niin kuin ihan sekamonta, mutta sitten mä annan puhelin tälleen näin. Että mulle se ei tunnu, mä teen niin pitkään, mutta ei saa mennä sekaisin somesta. Se on niin kuin
se on tärkeä, tiiäks. Mutta some ylipäätään se on niinku niin hieno asia, että se niinku mahdollistaa. On mahdollistunut niin paljon niinku esim. Just urien luomista ja kaikkea ihmisille. Mutta sitten just se, että kun nykyään hauska vielä nähdä, että monille nuorille unelma-ammatti on tubettaja ja tuommoinen joku somehenkilö, niin se sitten luopi ehkä sellaista painetta, että pakko tuottaa jotain sinne someen. Että kun, Mutta sitten siinä on ne varjopuoletkin taas, mitä on nostanut tosi paljon just mielenterveysongelmia ja sitten sellaisia niinku just... Mutta että mä ainakin näkisin se, että kun sä oot tehnyt aina oman näköistä matskaa, niin se on ainakin niinku tärkeä juttu siinä. Se on tärkeä, joo. Ja mä oon myös tavallaan sitä sisältöä väkisin tuottamista on semmoista, niinku, se ei ole terveellistä oikeasti. Jos susta ei tunnu siltä, niin vittu älä tee, koska siinä oikeasti se voi luoda paineet, tiedätkö? Kun sä oot silloin oikein, nyt mä teen ensi kuussa mä teen vaikka niinku 7 videoa, tiedätkö? Väkisin, niin se on... En suostele kellekään, please, pysähdy, mene terapialle tai me äijän kanssa Lappiin, avaka se Karjala tai jotain. Mikä äijän mielipuolinen muuten on terapiasta, eikö kun luvin, että sehän kävit viime vuonna? Joo. Se on vähän tabu Suomesta, itse ollaan yritetty välillä puhua siitä, kun itse joo, mä kyllä kävin siellä, se oli ihan kiva, se oli semmoinen täti juttelee siellä. Tekää hyvä väli käydä juttelemaan, mutta niin kuin, sit mä en pitkä aika käynyt siellä, mutta sit mä aloin vain kirjoittaa ajatuksia ylös, tiiäksä, niin, kuin niin paljon kaikkea elämässä, tiiäksä, että välillä niin kuin elämä on jännä, että niin kuin sun saattaa tulla juttuja, sun lapsuudessa saattaa iskeä yhtäkkiä, tiiäksä. Se oli hullu, mäkin olisin, mutta hitto, mä en tiedä, mustille äijille käy tälle, pitää käydä terapia siellä. Mä olisin, että sille on vittu väli, minkä värinen sä oot, pitää käydä puhumassa. Joo, mutta niin kuin, joo, mut teki hyvä, suosittelen, ikinä käyt jotain asioita läpi, onko se... Muija lähteni jonkun sokeripappan kautta, tämän, please, käy puhumassa vittu. Se teki tosi hyvä, suosittelen. Mm. Joo, kun se on semmoinen kuitenkin niin iso tabu kaikille, että sitä ihmiset oikein haluaa puhua monesti. Niin, kun... kaikki aina kelasi, mäkin olin silleen, että mä menin puhuissa silleen, että bro, mikä ongelma, kerro. Mä olin silleen, että ei ole mitään ongelmaa, vaan mä olin käydä puhumassa jossa. Mulla on sun frendejä, mä olin, äijät, mä käyn nyt puhumassa siellä. Suosittelen, joo. Teki hyvä kyllä oikeasti. Mitkä sulla oli isoimpia ehkä haasteet sun uralla? Suuri haaste oli varmaan silloin kun mä lähdin silloin kun lihamyrsky levyyhtiöstä lähdin pois, niin se oli kyllä aika haastava, koska musa-ala on niinku se on vähän semmoinen kuin taistelukenttä, tiiäksä, ainakin musta tuntui Suomessa tuntui, että jokaisella on oma leiri, tiiäksä. Sitten mulla oli oma leiri, mä oon sillä, että okei, mä oon tää lihan myrsky, mä oon sillä, ja sitten yhtäkkiä. Sitten on sillä, että Rudolf oli, että hän ei pysty nyt niinku, ihan niinku kaikki tekemään, että nyt pojat lähtekään maailmalle, tiiäks. Niin se oli kyllä aika rankka sen jälkeen niinku tavallaan itse lähtee niinku, okei, nyt ei oo ketään enää tarkistamassa, miten tää biisi tehdään kaikki, mun piti itse tehdä kaikki, tiiäks. Niin se oli aika raffi aika, mutta sit oppii joo. Sitten seuraavaksi haastavin varmaan tämä Lähiö Botox-levyn tekeminen, mikä me nyt tehtiin, niin se oli aika haastavaa, koska mä vaan niinku lähdin niinku ihan tälleen näin, mua pyydettiin räppäämään sinne, mä et, kyllä mä menen, tiedätkö sä? Mä menen ja mä uskoin siihen, mutta tavallaan, että tää on just tää taas, että mä taas ajattelin välillä, että mitenköhän muut ajattelee. Näytti, että tää on se hauska jätkä, joka on tuolla, nyt se räppää jossain niinku bändissä ja tää on varmaan aika läppäbändiä, tiiäks. Jopa mun kaveritkin sanoi, siis mun päässä mä mietin, että sit aina joutuu tekemään pohjantoja jokaisessa osassa, tiiäks. Sun on pakko tehdä pohjantoja, että muut alkaa uskoa siihen. Ja se oli aika haastavaa, kun meisin meni keikoille, noin sillä joku huutaa suklaa, mitä et, mä oon lujen konsseja, tää ei oo suklaa dosdela, tiiäks. Et niinku, mutta... Kaikki aikanaan, se oli niinku haastava, mutta nyt mä oon niin iloinen, niinku jengi diggaa jollain tavalla niinku bändistä ja muusta. Mä tykkään vaan olla oma itteni siellä, mä oon kirjoitan niinku asiat meidän vittu lapsuudesta tai mun muista ystävistä, jotka on vaikka vankilasta ja muuta, niinku, mitä niinku mä oon nähnyt, niinku mä oon lujen konssina siellä, vaikka mä oon sukulia dosilla keikolla, meitä ihan sairasti läppä, me puhutaan erosta, me puhutaan lähiomaksusta, puhutaan vähän kaikesta, että on tietyn roolit, mutta pitää aina muistaa, kuka tavallaan itse on, tiiäksä. Niin haastavia oli kyllä levy tekeminen. Onko tosiaan ollut niinku haastavaa, kun
se tunnetaan semmoisena niinku hauskana ihmisenä, niinku koomikkona vähän, niin sitten jos haluaa tehdä jotain vakavaa, niinku vakavampaa materiaalia, niin onko se vaikea just kääntää se ihmisten ajatusmaailma siihen? Kyllä se on oikeastaan aika vaikea, koska se on vähän sama kuin, tai aika raaka sanottu, heitä. Se on vähän sama kuin sä näkisit pornotähti, joka sanoi, että mä haen nyt eduskuntaa. Niin sä muistat sen pornotähtille, teekö? Sori, mä joo, mun mä yritän tuoda tietysti Twitchin tohon noin. Mutta tota, niin, se on kyllä aika haastavaa, mutta salaisuus mä kerron, että jokainen koomikko on aina halunnut tehdä jotain vakavaa. Ja tää oli mulle semmonen, semmonen niin guilty pleasure. Ei just guilty, vaan mulle semmonen niinku, mä oon niin iloinen tästä, että niinku tavallaan tää on auttanut mua niinku jatkamaan, kirjoittaa komedia jollain tavalla. Joskus sun pitää niinku avaa tietyn lukko, jossa sä pystyt luomaan uutta. Että niinku jokainen koomikko, joka Eddie Murphy, se koitti tehdä vakava levy joskus floppasi. Tiedätkö, että kaikilla on joku tämmöinen juttu, mitä on aina halunnut tehdä, tiedätkö, vakavasti. Niinku, onko sulla tota, niinku, ketä sä katot ylöspäin? Kuka on sulla semmoinen? Koomikko vai? Joo. Mulla on Bernie Mac. Joo. Mä en tiedä. Ah, bro, sun pitää katsoa tänään. Bernie Mac on mulle ehkä semmonen tota, koomikko, mistä mä diggaan. Mä niinku jopa stand-upikin. Mä heitin stand-up joskus 2 vuotta Helsingin kaupungin, ne palkkas mut silloin. Kukaan muu ei tiedä, mä vaan, mulla on aina joka torstai. Mä, se, sinne tuli tietty tyyppejä aina ja siellä ei myyty edes alkoholi. Eli se oli haastava saada naurata. Se on vaikea saada suomalainen naura, kun ei alkoholi. Se pari äijä vaan tuijottaa, sen yritetään heittää sairaan hauska läppää, mutta niin kuin komedia on niin kuin ollut niin, se on niin haastava kuin voi. Niin kuin stand-up on niin vaikea. Se on niin vaikea, että vittu, tiedätkö, meillä oli vielä semmoinen kerho, että sinne sai tulla niin kuin uusia tämmöisiä yrittäjiä. Jengi oli toimistokoomikko, joka jengi heittää läppää, koska vittu, faija omistaa firmaa, tiedätkö, jengi nauraa aina. Tiedätkö, kun on se yksi friendi, jolla vitusin rahaa, niin saa naurataan sen läpi. Sitten kun ne menee tuota, katsoa sinne stand-up, tuota, tulee stand-up keikalle heittää, niin ne huomakin, että se on eri juttu. Se on ihan eri juttu. Se on mitä niin kuin, mä en huuda, mä en tee niin kuin Sami Hedberg tai näyttelee vatsaa tai muut. Mä keskityn vaan siihen, että mä puhun vaan. Ja yritän niin kuin tälleen näin, miten puhuisi. Mä vihaan semmoista huutamista tai ilmeilyä. Mä vaan tykkään heitä läppää, mutta stand-up on, se on pitun haastava. Miten, teitkö muuten, tai en tiedä miten olet tehnyt vaikka viime vuonna tai tänä alkoina vuonna mitään stand-upia tai tämmöistä, mutta tiedän, että muutenkin, jos ei vaikka jos yleisöä siinä, mutta se varmaan niin paljon yrität analysoida ihmisiä, just kaikkia kasvoeleita ja tälle, miten ne reagoivat sinun sanomissa, niin onko minkälaisia haasteita tuonut niin yleisen kommunikaatio sellaisella niin henkilölle, joka yrittää heittää sitä läppää, kun se, vaikka nyt on kaikilla maskit päässä, niin se, että näe niitä just reaktioita, että oikeasti hymyileekö, niin onko ne ihan vakavalla naamalla? Siis stand-upissa vai? Niin, stand-upissa. Jos oot se tehnyt niin kuin, että silleen, että ihmisillä on maskit päällä. Kun voisin kuvitella, että se on tosi vaikea lukea en, se yleisö. En oo tehnyt, mutta kyllä se niinku, kyllä se aistii, tiiäks. Mä olin viime stand-up keikalla ja sillä mä heitin läppää, ja mä kerron siitä, tota, kun mä muutin Suomeen 9-vuotiaan ja mä ihmettelin aina, että sitten mä oon seurustellut, kaikki muijat jätti mut aina. Sitten tota, mä ihmettelin, että mun friendi Petteri, tota, semmonen, joka ei ikinä puhunut. Sitten mä tein semmoisen läpän siitä, että miksi suomalainen mies on hieno mies. Hän sanoi, että suomalaiset miehet on tylsiä. Sitten mä tavallaan käänsin siitä, että miksi suomalainen mies on hieno mies, kun suomalainen mies ei puhu. Sitten Petteri ikinä jätetty, kun Petteri ei puhu. Sitten mä tavallaan niin kuin, mä käänsin sen asian siihen, että kun suomalainen mies ei puhu tunteista, niin miten se on salaisuus siihen tavalla, että se suhde niin kuin kestää, koska mä taas vittu heitin runoja ja lähtin kukkiin. Oh, habibi, tiedätkö, vittu. Mun jää lähti, vittu. Mä kerroin siitä. Niin vittu, kyllä se niinku näki, kyllä se ihmiset näkee niinku, ja aisti, että ihmiset nauraa. Mut välillä siellä on semmoinen tyyppi, joka vittu, se kattoo tälleen koko ajan keikkaa ja vittu. Kattoo mustalla silmällä, vittu. Sitten silloin se mennä sekaisin omissa kielissä ja keikka menee nuuri, sun alkaa hikoluttaa. Sä näet kädet jo hikoille, sun alkaa sun keikka finitto. Oot sä jäätynyt koskaan sillä? En oo, koska mulla on tapana aina sillä, että ikinä kun meet keikalle, please, tee pohjatyöt ennen kuin sä ikinä meet. Mä aina sanon kaikille koomikoille, että jotkut tykkää kirjoittaa ylös, mutta mä kirjoitan kotona jo.
mä pidän päässä, sitten mä menen sinne, sitten mä katson yleisöä ja mä kysyn vaikka, hei, moro sinä, mikä sun äijän nimi on tai muut. Että siitä mä lähden rakentamaan se. Mutta oon mä nähnyt, kun jengi jäätä, kun ne buuaa sun, oi, se on paha, sen jälkeen sä et enää ikinä halua mennä keikalle. Oma muu jää vielä siellä ja anoppi kattoo. Onko sulle tullut luonnostaan sitä aina tuo vaikuttaminen tai niinku esiintyminen? Jännittikö sulla aluksi stand-up ihan puolella vai? Kyllä, stand-up. Siis mä päädyin stand-upiin sillä, että se oli niin paha, kun toi Herberg pyysi mua joskus johonkin juttuun. Sitten mä olin, että siis pyydäkö mä niinku esiintyä, että joo, tuu heittää läppää. Sitten mä katsoin, miten se äijä veti, mä oon vittu, ei musta ole mihinkään tohon vittu, tiedätkö? Kun se äijä oli ihan helvetin hauska ilme, että yhtäänkin se rupesi matki virolaista ja kaikki. Vittu, tuo äijä on, mä en varmaan mene. Sitten Helsingin kaupunginen halusi hostin, heittää stand-upia. Sitten ei niinku halusi hostin, mä en mä vaan hosta. Sitten, ei, sun pitää lämmitellä yleisö. 10 minuuttia. Yhtäkkiä mä päädyin sinne lavalle, tai onks vittu. Mä oon vaan mitään vittu, mä heitän jostakin stand-upia. Mä sanoin, ei tää nyt niin paha ole. Siitä se lähti. Oliko sulla siis kirjoitettu valmiiksi se 10 minuuttia? Silloin ei ollut. Silloin mä ihan vittu suorilta menin vaan vittu. Rupesin jotain heittää jotain Afrosandeen läppä ja tämmöstä niinku, mikä se on, passirakkautta. Ne oli aika raakoja ollut, sit mun piti vähän muuttaa niitä. Mä tajusin, että enää ei oo mun frendejä, mä en voi tällaisia heittää mummoille, tiiäksä. Joo, mut ei se niinku, kyllä mä aina tykännyt esiintyä, mutta ei se niinku helppo ollut alussa. Mm. Että niinku mä jäädyin kerran elämäni aika, mä jäädyin nosturissa 2007. 2007 oli, meillä oli semmoinen bändi kuin Trouble Boys, missä oli mun broidi, sit oli Triple Two, semmoinen bändi. Ja me kehitettiin nuorisoräppiä silloin. Ja mä olin kirjoittanut räpit, me käytiin aina äänittää Oranssissa tuolla Herttoniemessä. Sitten lavalle menin, räppä unohdin mun riimit. Sitten mä jäädyin, se oli paha, mä lähdin pois sieltä. Sen jälkeen mä tavallaan työstin sen, mutta ei se helppoa. Monilta on, joilta on kuullut, että kun kerran tulee kanssa tuommoinen, niin se vähän niin kuin lähtee pois tai silleen, että ei enää jännitä niin paljon sitä, kun on. Se on jo käynyt, että se, tuo on se, mitä voi käydä, että ei välttämättä pahempaa voi käydä siinä. Niin, mutta siinä, ehkä mutta siinä on tavallaan monta juttu, että kyllä tässä niin kuin on mennyt aika, että oppii oikeasti esiintyä, koska mä aina jotenkin, kun Rudolf ja Barbara näiden kanssa hengäli keikoilla, niin ne ajat oli niinku ihan sairaan hyvin niinku esiintyjien tekstillä, että miten ne puhuu yleisöä kaikkea. Mä en ole ikinä aiemmin tehnyt, niin menin katsomaan ekaa kertaa keikkoja. Mä oon sillä lailla, vau, tää jää puhuu yleisöllä, keskiyleisöllä heittää läppää ja muut, kävele, katsoo silmiin. Sitten ekoa keikkoa, kun alkaa oikeasti Suomen ympäri niinku kiertää. Välissä meidän on keikko, joku katsoo vaan sua tälleen, vittu, sä et ikinä tiedä, onko se iloinen vai ei, sit keikan jälkeen, hei, saatana hyvä keikka. Sitten vaan, vittu, kun toi mulkkoili koko keikkaan, oudolla tavalla. Että ei se helppoa vittu. Onko tullut sitten ikinä ihan vihaa, että jengi on ollut vihaisia keikan jälkeen? Ei oo. Ei ole kyllä meillä tullut, mutta on tilanteet ollut vaan totta kai jonkun jävän muijataan. Tai tiiäks, se on oudoin tilanne joskus silloin, jos joku jävän muija tulee jubaa, sun sä oot artisti, kun sä kierrät koko ajan. Tiiäks. Sitten se äijä itse on siinä vieressä, muija on vähän känäs, rupeaa jotain jubaa. Me ollaan vaan duunis, me ollaan duunis, me ollaan työmoodis. Et mä oon sillä, että en mä halua sun muuja, mä oon töissä, tiiäks. Mut kaikki aina ymmärrän, muista. Niin, mutta on tilanteet ollut, että kyllä dunkku on tullut. nää on taas, että tanssinut jonkun väärämmän muijankaan, mutta ihan semmosia toppia. Mutta ei mulla ikinä niinku ollut ongelmia keikoilla. Mä oon aika rento ollut, että mä meen uuteen paikkaan, niin kyllä mä kunnioitan jengi siellä. Ja on ihan asiallinen ja lähden keikan jälkeen hotellille ja muuta, mutta mä oon kuullut, että Stadilas on saanut hyvin dunkku tuolla Poripäissä. Miten? Oliko sulla levy tulossa tänä vuonna lähiaikana? Meillä tulee bändin kanssa levy tänä vuonna. Uusi levy tulee, joo. Mutta ei mulle tule. Mä oon miettinyt, jos tuleeko meillä ikinä Sukla ja Dostilla levy. Niin kun, meillä ei ikinä tullut levy ulos. Niin kun, tämmöstä, niin kun, poppi-levy. Oon mä miettinyt sitä, mutta kyllä mä sen levy teen. Mut Bandida ei tuu siihen. Ja jengi tekee sitä tahalta, ne välillä tekee niin, että tehdään levy.
sitten ne biisit, mitkä on tullut ulos jo, ne kasataan ja tehdään levy. Sitten on sillä, no niin, mun levy myy tripla platina, tiedätkö? Ei ja ollut kappaleet ulkona 2 vuotta. Joo, ollut vittu 10 vuotta. Joo, mutta ei, saa nähdä nyt, ehkä tänä vuonna ja ensi vuonna. Saa nähdä, mutta kyllä mä ajattelin yhden levyn elämän aikaa, että on hyvä tehdä. Joku bängeri, joka jää loppuelämään. Onko se niinku kumpi toi komiikka vai musiikki sellainen, kumpa sä nyt aiot keskittyä enemmän sit jatkossa? Nyt tällä hetkellä, kun me tehtiin sitä viime vuoden levyn, mulla on tavallaan kausi. Viime vuonna me tehtiin levy samaan aikaan. Eikö me tehtiin Hanadin kanssa noita meidän biisejä. Sitten me oltiin 4 kuukautta, oltiin tekemään sitä heavy-levyä. Ja sitten sitä on tavallaan vaikea selittää. Se on kiva vaihtelu. Se on vähän niin kuin tänään syöt riisiä, huomenna syöt pastaa, tiedätkö? Se on niin kuin, sitä on vaikea selittää oikeasti. Kyllä mä diggaan molemmista. Koska eikö se pitää mielenkiinnon aina siihen toiseen, kun se käy kokeilemaan sitä toista, niin sitten se niin, ei kyllästy mihinkään. Niin, ei kyllästy, koska tavallaan, kun mä tehdään Dostilankaan meidän omia biisejä, ne on tämmösiä elämään rakkaus kautta nyt me seuraava biisi, mikä tulee siinä käsitellä koronaa, kun ei voi mennä ulos ja vituttaa, tiiäksä, mutta hauskalla tavalla. Sitten taas me tehdään Botoxin biisi, käsitellään oikeasti niin kuin, että ole ihminen toiselle, tai kautta tunteita, tai kautta vaikka ero, tai vaikka onko kuoleman jälkeen elämää ja kaikkea. Mutta on aika vitun diipeä, mitä niin kuin, jokainen meistä käy. No aika semmoisia, niin kuin, te pitää kuunnella niitä biisiä, tiedät, se menee niin syvälle, väliin mä itsekin. Mitä vittu mä oon ajatellut? Mutta se pitää mielenkiintoa. Mutta kyllä mä rakastan komediaa ja komedia ei hävi mihinkään. Se tulee aina olemaan osa mun arkea, että elämä on komedia. Yleensä tarinan kerronta, se on aina ollut ihmisillä. Niin, se on aina ollut. Ja kyllä, niin kuin, kyllä unelma olisi vaan niin kuin joku päivä tehdä, kun on, että Janne Katea ja Aku Hirviniemi ja näin. Ihailen, mitä ne tekee, mutta kyllä mä oon jättänyt joku päivän jälkeen vaan, että jollain tavalla, että tekee se oman näköinen komediasarja tai elokuva, että se vaan jää joku sellainen, vittu, että kuka tää vittu lue konsoli, joka on hauska kaveri. Se riittää mulle. Miten sä kehität niin kuin tälle oma, kaikki on tämmöistä tosi luovaa työtä sulle, niin miten yrität siihen kaikesta immeen jotain niin kuin luovuutta irti sun arjessa, vai miten se koko ajan on luomassa jotain? No, se menee, mulla on tosi oudot aivot, tiiäks, kun jotkut tekee niin, että ne katsoo vaikka jonkun jäbän sarja, sitten ne kopioi sit. Kopiointi on helppoa, jos haluaa. Mutta mun mielestä kopiointissa on se, että älä kopio, vaan koeta hakea siitä sarjasta, että miten mä sitten tekisin tästä paremman, mutta mun näköinen. Niin mun mielestä silloin niin kun sä oot ytimessä siinä jutussa, tiiäks, että vaikka joku biisi, että sovitaan vaikka joku ulkomaalainen biisi, vaikka joku Despacito. Sitten sä oot silleen, okei, no mä voisin tehdä tää suomalainen versio, mutta miten mä tekisin tää, että se kuulostaisi suomeksi? Mä en halua kopioida niinku kokonaan. Että niinku, et sä haet sen, miten mä tekisin sen mun tavalla. Mun mielestä silloin se on luova. Että niinku välin biisit tulee tälleen näin, kävelee tosta ulos, että ei vittu, nyt on hyvä biisi pääs. Kirjoitat ylös, tiiäks. Välillä syntyy noin, välillä, tiiäks. Me tehtiin, niin kuin Seiska, Hanadia ja näiden kanssa, me tehtiin se 1,5 tunnissa. Sillä, että oltiin poikakavereiden kanssa studiossa. Vittu, se oli niin hauska. Välillä mä mietin, että vittu, me tehtiin tätä bängää, vittu, bängää, vittu, tiedätkö? Luovuus on siisti mun mielestä. Että kaikesta pystyy tekemään, mutta uskonnosta ja tietyn väkivaltaisista asioista mä en koske niin. Siihen se loppui mun siinä on raja. Siinä on raja, mä en koske uskontoa, ei mitään. Mä oon sillä, siihen mä en koske. Että jos joku haluaa tehdä uskontoa läppää, tehkö mun, mä en koske siihen. Niin kuin siihen loppuun, silloin muuten kaikessa mun puolesta pystyy tekemään. Kyllä, mitäs jos joku junnu haluaa stand-upin pariin, niin mitä sä antaisit vinkkejä? Mä ehkä sanoisin, jos sä haluat stand-upia, kato paljon stand-upia, kato sellaisia stand-up-tyyppejä videot, jotka naurattaa sua. Ja myös, jos sä haluat oikeasti mennä pidemmän stand-upissa, kato vaikka sellaisia tyyppejä, jonka stand-upissa on myös jonkinlainen pointti, vaikka joku, onko se vaikka miehen tai naisen välillä oleva, niin kuin, miksi miehet ei ymmärrä naisia tai muut. Et vähän niin kuin tosi syvälle niin kuin siihen, että siinä on jonkinlainen tarkoitus niin kuin siihen läppään, niin se auttaa sua
koomikone eteenpäin, koska mitä Fati Ahmed sanoi, että se, niin kuin hänen stand-upeissa, mitä hän heittää yleensä, siksi mä tykkään, se on niin hauska äijä, että sillä on aina joku vaikka työpaikka liittyvä, tai vaikka miksi hänen nimi on Hassan Ahmed, Hassan, miksi hän ei saa joku duunipaikka, tai jos hän on lentokentällä, miksi, no kysymys, että onko se työmatkalle menossa, tai tiedätkö, nämä on näin, että niin kuin raakoja läppiä, mutta hyvä punchline. Että sä oot sillä, vittu perkele, kun oli hyvä, tiedätkö? Niin, että siinä on joku sellainen punainen lanka. Punainen lanka, pitää aina olla punainen lanka. Mulle aina sanota, mulla oli toimisto ennen tuossa yhden friendin toimistolla, sitten on semmoinen tuottaja. Se aina sanoi, Konssi, saatana hyvä idea, mutta missä punainen lanka? Mä itkin. Mm. Punainen lanka vaan. Ei meillä koppia pikkuhiljaa aika tänä kertaa. Ei mitään. Jutellaan vielä, bro, mä oon juba, mulla on tylsä, mulla ei oo frendejä. Meillä on seuraavat vierat tulossa talloon 10 minuutin päästä. Kuka tulee? Janni Hussi vai? Ketäs tulee talloon? Nova ja Krisu, semmoset rappareit. Tiedän Krisu. Tiedän Krisu, se tumma äijä. Ei. En mä sitten. No kohta ne saattaa sattua vastaan. Mutta kaikilla ollaan kysytty loppuun tämmönen sama kysymys. Tiedätkö foorumin sen ison mainospaikka seinän? Mä tiedän, mitä niin monilla artisteilla on. Ja. Jos saisit sen itsellesi 8 viikkoa nyt niin kuin, sille, että siinä saisi olla joku sinun mainos, mutta ei saisi olla mikään albumin mainos tai mikään niin kuin sinun oma niin kuin sinun liittyvä, että kahtokkeen vaikka tämä uusi jakso, kahtokkeen tämä. Sinne pitäisi olla joku teksti suomalaisille ihmisille, niin mitä kirjoittaisit siihen seinän? Mä kirjoittaisin siihen seinän, että usko itsesi ja ole itsellesi kiltti. Ytimekäs. Se oli erittäin hyvä. Jengi ei mietti liikaa, niin itselle kiltti vittu, ei mietti liikaa. Elämä on lyhyt, nauttikaa vittu. Näinhän se on. Äijä selvästi ainakin nauttii. Bro, mä nautin, koska tiiäks, elämä on lyhyt. Mä oon oppinut sen jutun mun äiti kuoleman jälkeen, että jengi ei nauti elämästä. Tiiäks. Te teette duunit ja raadat ja muut. Tee mistä diggaat. Ota hengän semmoset ihmisten kanssa diggaat, että niin, sulla on hauska niiden kanssa. Kaikki nega unohda. Mä oon tehnyt niin, antako mä näen joku negatiivinen asia, mä oon vaan pois mun elämästä. Hyvät kaverit, sä elät pitkään, bro. Älä mieti liikaa, elämä on liian lyhyt. Muuttiko sulle silloin sitten äitis kuoleman myötä niin tämmöstä? Niin joo, kyllä mun muuttuu se, että niin kuin, et jos mun sisko soittaa tälleen, että hei, koska mä tein ihan sikana duuni silloin. Mm. Mä hirveästi ehtin näkeä tälleen näin, niin jos mun sisko soittaa tai muut, niin mä menen sinne, mä autan sillä, että niin kuin, mulla tavallaan vähän semmoinen, niin kuin, että jos joku soittaa mun, niin mä vasta soitan tavallaan melkein takas heti, koska sä et ikinä tiedä tavallaan, niin kuin, että milloin, onko se vika kerta vai ei, niin mulla on vähän muuttunut se käsitys sillä tavalla, tiiäksä, että niin kuin, sit myös se, että mä en tiedä, mä en jaksa enää olla semmoisessa paikassa, missä on liika jengi. Musta on kiva olla jossain nurkassa. Se on helvetin kiva, tiiäksä, olla jossain pienessä paikassa, vaan okei. Helvetin hauskaa, mutta nauttikaa elämästä. Sen mä oon oppinut. Se on erittäin hyvä. Siihen on kyllä aika hyvä lopetella. Kaikille katsojille erittäin hyvä vinkki. Muistakaa nauttia elämästä. Ja haluatko heittää tähän katsojille, kukaan tämän jälkeen, jos haluaa seurata äijän somea, niin mistä kannattaa lähteä seuraamaan? Joo, seksikäs suklaa alaviiva suklaa, joo. Ja sitten TikTokissa, silloin tällöin tein jotain videoita siellä, mutta ei mitään muuta. Pitäkää itsestä huolta ja eiköhän tämä korona loppu pian. Pistetään tilit tähän alle. Muistakkeen tykätä ei videosta. Käykää tsekkaa seksikkää suklaa somea. Siellä hauskaa settiä. Käykää kuuntelemassa musiikkia. Kiitos. Ja laitakkeen tili seurantaa. Ilmiö podcast tili seurantaa. Niin. Kova. Hei, kiitos sä, että olit. Ei mitään. Kiitos. Kova podcast, kiitos. Pitkästä aikaa vittu. Ei mitään. Kiitos kaikille kuuntelijoille. Kiitos.